Tervetuloa Katisten kartanoon Hämeenlinnaan. Katisten kartano tarjoaa erinomaiset puitteet tilaisuuksille, jotka halutaan pitää innostavassa ympäristössä luonnon keskellä. Kartanon erilaiset kokous- ja juhlatilat sekä ympäröivä luonto tarjoavat ainutlaatuiset puitteet unohtumattomille tilaisuuksille aina 10 hengen johtoryhmän kokouksista 500 hengen puutarhajuhliin. Häitä voidaan juhlia Katisten kartanossa joko tunnelmallisessa kartanon pihapiirin tallissa tai ihastuttavassa joen varrella sijaitsevassa Kruunun myllyssä. Kokoustiloja on runsaasti ja ne soveltuvat muutaman hengen strategiakokouksista hieman isompaankin kokoontumiseen. Ohjelmapalvelumme tarjoaa innostavaa oheisohjelmaa tiiviin kokousaikataulun vastapainoksi. Tarjolla on muun muassa viinin maistelua ja kokkikoulua sekä vaativaa maastoajoa. Katisten kartanon hotellissa on 23 2 hengen huonetta, joiden sisustus edustaa kartanon tyyliin sopivaa uusvanhaa linjaa. Huoneita on mahdollista yhdistää perhehuoneiksi. Kartano toimii tilausperiaatteella ja palvelut ovat suunnattu ensisijaisesti ryhmille. Tervetuloa nauttimaan kartanon romantiikasta, herkullisesta ruoasta ja hyvästä palvelusta Katisten kartanoon.